Moikka ja tervetuloa taas uuden Resolve-videon pariin, tai taas käydään kyllä noita kamera-asetuksia läpi niin kuin edellisessäkin videossa. Ja miksi käydään näitä kameran asetuksia läpi taas, tai käydään yleensäkään, niin meidän on tarkoitus kuitenkin saada mahdollisimman hyvää materiaalia, sitä lähdemateriaalia, mitä lähdetään editoimaan, jotta meillä on varaa korjata, lisätä värejä, muuttaa värejä, kropata sieltä pienempiä osia. Eli meillä on niin mahdollisuus tehdä parhaalla mahdollisella materiaalilla, niin paranee myös se tulos. Okei, käydään sellaisia asioita tässä läpi kuin resoluutio- kuvasuhde, mitä aikaisemminkin vähän on, kennon kokoa, sen vaikutusta, ruutunopeutta, taas vähän sen, mutta sitten uusia asioita, bittivirta eli bitrate, bps, bittiä sekunnissa, tallennusmuotoja ja kodekkeja ja lopuksi vähän tuommoisesta asiasta kuin valkotasapaino. Mutta aloitetaan tällä resoluutiolla. Resoluutioon vaikuttaa, tai tähän mikä on, tää on nyt taas tästä niinku, mä näytän tän GH6 resoluutiot, tai siitä tehdyt tää kaavio. Eli GH6 on nyt tuo kolmas tuolta, tai keskimmäinen MFT Micro Four Thirds kenno. Ja tuolla oikealla on action-kameroiden kennoja, pari esimerkkiä, 1/2/3 tuuma esimerkiksi. Ja sitten vasemmalla puolella on tuo full frame, eli vastaa sitä, full frame kennohan tarkoittaa sitä 35 mm tai 36x24 mm, eli se vanha kinofilmikamera, filmikameran kenno. APS-C siitä vähän pienempi tai Super 35 on toinen vaihtoehto, mitä nimitetään, on myös filmikameraan perustuva. Jotkut ehkä muistaa, että oli APS-C-filmiä. Ja sitten toi tosiaan MFT, mikä on niinku puolet suurin piirtein full frameista. Vieläkin isompia kennoja toki on, mutta niitä ei nyt tässä, nämä on nämä niinku kuluttajalle yleensä käytettävät. Ja mitä isompi kenno, sitä enempi se kerää valoa, se parantaa kuvan laatua, mahdollistaa syvyysterävyyttä, pienempää taustaa, semmoista bokeh-efektiä. Mutta sitten taas pienemmät kennot mahdollistaa pienemmät ja edullisemmat kamerat, vähentää se paino voi esimerkiksi puolittua MFT ja full frame erolla. Erityisesti objektiivissa se vaikuttaa, koska objektiivin semmoinen niin kuin minimi, eli se objektiivi ei voi olla pienempi kuin, tai se objektiivin valoaukko ei voi olla pienempi kuin tuo kennon lävistä ja nurkasta nurkkaan. Kenno voi olla myös ihan kanttinen, se voi olla tämmöinen 4:3 niin kuin yleensä on. Mutta palataan tähän sitten vielä täältä näin. Eli tuo musta ympyrä tai musta laatikko tuolla ulompana siis ympäröi koko tätä kuvaa. Se on se 5,8K ja näkyy se resoluutio tuossa noin, montako pikseliä se on, niin se on se täys. Eli mitä tuo kennosta tulee tuossa GH6 suurimmillaan. No jos teillä on joku toinen kamera, se saattaa olla 6K tai 8K jopa, tai 5,4K. Se riippuu aina siitä kameran kennosta ja sen kennon pikselimäärästä. Mutta sitten tuolla keskellä tuo sininen laatikko, se on 4K. Eli tuossa näkyy kuinka pieni on 4Kkin verrattuna tuohon OpenGateen 5,8K. Ja sen keskellä on punainen laatikko, mikä on Full HD. Ja Full HDhan menee tonne, jos se laitettaisiin ihan nurkittain, niin tonne 4K sisälle 4 kertaa nurkasta nurkkaan. Ja sitten siellä sisällä on tämmönen, no ensin tää isompi, tää on niinku havainnollistaa vain, että tää on nyt siitä OpenGateista
pystyvideo tai pystykuva maksimi 9:16 kuvasuhteeseen. Ja siellä on tämmöinen kelta-oranssi katkoviiva. Se on se Full HD pystyvideo, eli se mitä käytetään somessa, TikTokissa, Reelseissä ja muualla. Se on noin pieni oikeasti. Ja tässä on nyt se syy, minkä takia kannattaa kuvata horisontaalisesti ja sieltä ottaa sitten se pystyvideo. Eli nyt on niin kuin tosi paljon varaa siinä liikkua sivuttain. Jos kuvataan 4K:ssa, niin siellä on niin kuin suurin piirtein 3 kertaa tuon pystyvideon verran tilaa. Eli jos kuvataan pelkästään pystyvideota hyvin tiukkaa ja vielä niin kuin tuommoisena Full HD-laadulla, niin siinä ei ole yhtään varaa suurentaa tai liikuttaa. Se on osuttava kerralla siihen. Mutta sitten jos kuvataan vaakakuvaa 4K, niin voidaan liikuttaa. Jos kohde liikkuu, kamera pysyy paikalla, me voidaan se Resolvessa liikuttaa kroppaamalla sitten sivuttain. Sitten jos kuvataan OpenGateillä, niin sittenhän meillä on vielä paljon enempi vaihtoehtoja. Okei, katsotaan vähän Resolven puolella sitten. Tässä on pari videota. Mä voisin itteni nyt pienentää tästä taas näin. Tässä on pari videota, missä tietysti Nessu taas esiintyy. Katsotaan, metadata on päällä, niin tää kertoo nyt, että tää on tällä OpenGateillä 5760 4320 kuvattu. Ja miksi tää nyt näyttää tältä, niin mä oon ottanut tuommoisen automaattisuurennuksen pois, eli täällä on mustat ruudut sivuissa, sen takia, että kun tuo kuvasuhde on eri kuin se 16:9. Mulla yleensä on sellainen asetus tässä päällä, että se automaattisesti suurentaa tähän, että se ottaa täältä keskeltä sen kuvan ja sitten sitä voidaan liikutella tarvittaessa. Sitten täällä on toinen. Tässä on nyt kuvattu sitten vähän eri kuvasuhteella 4096 x 2160. Tässä näkyy nyt ylhäällä ja alhaalla sitten taas vähän sen. Tääkin on enempi kuin 4K, mutta tässä näkyy nyt ylhäällä ja alhaalla mustaa ruutua. Jos otetaan täältä vertailun vuoksi tuosta, niin tässä on nyt Full HD 4K sisällä. Se mikä ero näissä nyt on, näissä kahdessa Nessu-videossa, toinen on siis 100 ruutua sekunnissa ja toinen on kuvattu 25 ruutua sekunnissa. Niin kuin aikaisemminkin on maininnut sitä, että miksi ei sitten kuvattaisi OpenGateillä 100 ruutua sekunnissa, niin se ei ole tässä niin kuin teknisesti mahdollista. Ja sitten siihen tulee myös nuo bitrate, bittivirta-asiat. Mutta katsotaan nyt, mikä ero on hidastuksella sitten, kun on kuvattu 25 ja 100. Tämä oli tosin tuossa edellisessäkin videossa. Alun perin 25, laitetaan vielä inspektori päälle, niin näkyy, että täällä on tehty hidastus 25%. Ja miltä se näyttää nyt sitten näin, eli hiukkasen tökkii, no kyllä tätä nyt katsoo vielä. Mutta sitten tässä on se 100 ruutua sekunnissa alkuperäinen. Niin paljon sulavampaa. Kauhean nopeata liikettä tässä nyt valitettavasti ei ollut, mutta joudutaan tekemään niitä kompromisseja siis, että saadaan joskus jotain nopeutuksia tai siis hidastuksia tehtyä. Nopeutuksethan ei muuten vaikuta, että nopeuttaa pystyy, vaikka se olisi 100 tai 25, siinä ei tapahdu muutosta, mutta hidastuksessa siis se muutos tulee. Bittivirta on sitten sellainen, mitä käsitellään vähän seuraavaksi. Jos nyt ihmettelette taas sitä, että miksei aina kuvata sitten sillä 100 ruudulla. Se ei ihan mene suoraan sillä tavalla, että me voitaisiin kuvata kaikkia 100 ruudulla, koska yleensä näissä kuluttajamallin kameroissa niin se bittivirta ei kasva, vaikka ruudun nopeus kasvaa.
Katsotaan tästä vähän esimerkkiä. Eli bittivirtahan tarkoittaa, niin kuin tässä on niin kuin valmiin video YouTuben 4K25 ja näillä mun asetuksilla HEVC eli 265 kodekki. Eli korkealla laadulla mä aina yleensä vedän sen tuonne Deliverissä siellä Resolvessa tuonne 80 megabittiin, kun mä vien sen videon. Ja nyt on niin hyvä sitten ajatella, että mitä tämä tarkoittaa, kun kuvataan, niin aina pitäisi olla isompi bittivirta kuvatessa kuin viedessä. No mistä me tiedetään, mikä on missäkin bittivirta? Katsotaan. Tämä ei näytä Resolven oma tämä tiedostohallinta, ei näytä sitä bittivirtaa. Tämä kyllä näyttää resoluution, frameit ja H265 on se kodekki. Nyt voidaan käydä sitten, otetaan täältä tiedostohallintaa auki ja katsellaan vähän sen. Mulla on tässä sellainen lisäosa, eli otetaan sitten tuo Lumix tosta. Mulla on lisäosa, millä mä näen suoraan esimerkiksi tässä Nessu-videon. Mä vien siihen päälle, niin tulee tämmönen mediainfo-ikkuna. Ja tässä on niinku video bittivirta 192 megabittiä sekunnissa. Taas täällä oli se katsotaan hidastus. Tässä on 270 megabittiä sekunnissa. Vieressä on OpenGate 191 270. Tässä on isompi resoluutio, mutta tässähän pitäisi periaatteessa olla 4-kertainen se bittivirta. Eli hyvin harvat kamerat pystyy tekemään sitä, että jos frame FPS eli kuvataajuus nelinkertaistuu, että se nelinkertaistaisi myös sen bittivirran. Toisin sanoen, jos kuvataan vaikka 25 kuvaa sekunnissa, niin se yksittäinen kuva on parempi kuin se, että ollaan kuvattu 100 tai 50 kuvaa sekunnissa, jos se bittivirta ei kaksinkertaistu tai nelinkertaistu. Ja tosi harva kamera pystyy sitä tekemään. Esimerkiksi tuo GH6, niin se on noin kolmas, tai se on niin kuin kerroin on 25-50 on, että se on noin 1,5-kertainen. Ja sekin on jo kohtalaisen hyvä. Ja nämä action-kamerat, mitä käytetään, niin niissä se bittivirta on niin hyvin, se on niin 50% voi nousta. Ja se johtuu siitä, että siellä myös se pakkaus muuttuu vähän eri tavalla. Eli toisin sanoen siis, jos ei hidastuksia tarvitse tehdä, niin sitten se 25 tai 30 freimiä sekunnissa antaa parhaan yksittäisen ruudun. Mutta käytännössähän se on sillä tavalla, että mäkin käytän paljon 50 freimiä sekunnissa, varsinkin droonilla kun kuvaa, niin pystyy siinä droonia lennättäessä, kun tulee semmoisia vähän turhan nopeita lentoja sivuttaen tai muita, niin pystyy sitten hidastamaan niissä, se näyttää vähän paremmalta. Sitten bittivirrasta tallennusmuotoon kodekkiin. Se voidaan katsoa tässä, sehän näkyy tässä samassa yleensä käytetään nykyään H265 tai H264. Niissä on muutamia eroja. Eli H264 on tietysti vanhempi kodekki. Siinä on vähän vähemmän ominaisuuksia. Muistaakseni siihen ei saa 10-bittisiä värejä ja se pakkaus on tehokkaampaa. Eli se 10 minuutin video on pienempi. Se on parempi laatuinen ja pienempi kuin H264. Mutta ongelma on sitten siinä se, että H265 ei välttämättä saa auki kaikilla laitteilla. Aikaisemmin oli niin, että tämä Resolve ei ilmeisesti tukenut ollenkaan
H265 muuta kuin Studio maksullinen versio, mutta tämä toimii nyt ihan hyvin, mutta se vaatii tämän Microsoftin videolaajennuksen Windowsissa. Ja H265, sen takia se vaatii maksullisen laajennuksen, mikä maksaa tosi vain 99 senttiä, että siinä on niin paljon patentteja, että siinä ilmeisesti joudutaan maksamaan joku prosenttiosuus aina, niin sitä ei voi antaa ilmaiseksi. Mutta jos teille tulee Resolvessa H265 sellaista punaista Media Offline-ruutua, niin silloin tämä puuttuu sieltä. Yksi vaihtoehto on tietysti ajaa ne jollain toisella ohjelmalla, niin kuin Handbrakeillä, eli ne muutetaan vaikka H265 muutetaan H264, mutta sitten taas hävitään se 10-bittisyys väreissä. Ja lisäksi niin kuin esimerkiksi tämä Digin kamerat ei kuvaa D-lokkia, sitä flattia, semmoista harmaata profiilia muuta kuin H265. Sitten yleisiä muita, mitä on esimerkiksi ProRes, siitä taidettiin jo aikaisemmin puhua, eli kun tämä tekee proxyjä, eli niitä väliaikaistiedostoja, niin ne on ProRessinä. Se on Applen kodekki, on taas niin kuin tosi iso tiedostomuoto, mutta toi säilyttää sen alkuperäisen videon hyvin. Itse asiassa tuolla GH6 on mahdollista kuvata myös ProRessia. Katsotaan vielä, tuolta löytyy muistaakseni. Jos äsken puhuttiin niin 200-300 megabitistä, niin tässä on nyt sitten pari ProRes-videota. Tässä tuo Media Info, mäpä muuten näytän mitä tapahtuu mun hiiren oikealta napilta, löytyy Media Info-ohjelma, pika käynnistyy. Ja vielä koitetaan vähän tarkemmaksi. Niin täällä näkyy nyt bitrate 25 kuvaa sekunnissa ja tuo on tuo OpenGate 5.8K. Täällä on nyt bitrate on 1500, melkein 1600 megabittiä sekunnissa, kun äsken puhuttiin 300 ja 200. Ongelma taas tässä on, että no miksei mä kuvaa kaikkea tällä, koska tää on niin hyvä. No, sen takia, että tää 9 sekuntia on 1,8 gigaa, eli se on noin 10 sekuntia 2 gigaa. Se vaatii niin isoa muistitilaa ja lisäksi nopean muistikortin. Tavallisella SD-kortille ei tuota voi kuvata, sen takia tuossa GH6 on XDST, mikä se nyt on. Siinä on laitetaan se tuohon ylös, niin näkyy. Ja laitetaan myös vertailuksi, että paljonko maksaa samankokoinen SD-kortti kuin sitten tuo C-Express, mikä se nyt olikaan. Että se on tosi kallis kortti, mutta sitten on mahdollista lykätä tämmönen SSD-levy tuohon kiinni. Piuhaa ja sitten valitaan tallennuskohteeksi. Ja mulla on tämmönen Lexarin muutaman vuoden vanha SSD-levy. Niin tässä on nyt se ongelma, että tässä ei riitä myöskään nopeus. Eli mä oon saanut tuo 9 sekuntia just tähän näin ja silloin tuo kamera pysähtyy, että nopeus oli liian pieni. Kodekki ja tallennusmuoto on pikkasen eri asia, eli meillä nyt suuri osa tässä lukee MOV-tiedosto, mutta jos katsotaan takaisin tonne videot ja sitten otetaan Digi Osmon videoita, niin ne on MP4. Ja täällä kuitenkin on sama kodekki H265, mitä tuon GH6 kameran moveista. No mitä se nyt sitten taas tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että tuo kameran MOV-tiedosto, MOV-päätteinen tiedosto voi sisältää enemmän informaatiota kuin tuo MP4. Eli kuva on periaatteessa samanlainen, mutta siellä on muuta informaatiota sitten siinä tiedostossa. Esimerkiksi mulla on näitä vanhoja Sonyn Action-kameroita, niin näissä on tosi hyvä Sonyn oma XACV, kun se nyt oli, kumpi se oli, XACVS on tiedostomuoto näissä.
joka tekee tosi hyvää jälkeä, tai se kodekki. Mutta nuo on sillä tavalla poistuneita malleja, tai käytöstä poistuneita, mutta että mä en esimerkiksi pysty ihan tämäkin tekemään semmoista log-tiedoston näköistä tiedostoa, niin kuva ei yhtään häviä tälle pari vuotta Ditsille. Sitten valkotasapainosta vähän sen piti aikaisemmin sitten jo sanoa, mutta se on nyt hypätään vähän niin kuin eri asiaan, eli se on kameran säätöihin liittyy myös, mutta vähän eri tavalla. Otetaan täältä. Eli tuossa on niinku tommonen asteikko. Valkotasapaino on Kelvinin asteikko, se on noin 1000-10 000 on tässä esitetty, ja tuolla keskellä on 5000-6000 välillä se on se tavallinen ulkona aurinkoisen kirkkaan daylight, eli päivänvalo 5200. Pilvinen keli 6000, varjoisa 8. Sitten jos mennään tuonne toiseen päähän, tuonne niin vasempaan päähän, niin siellä on auringon nousu, auringon lasku, eli niin sanottu golden hour 2000 kelviniä. Ei punaisesta punaiseen päin mennään, ja sitten siellä on niinku tungstein, eli hehkulamppua, se on 3200. Mutta mitä tämä nyt sitten tarkoittaa kuvauksessa? No tämä tarkoittaa sitä, että meidän pitää tietää joko, että asettaa se valkotasapaino jollakin tavalla pysyväksi. On olemassa tietysti automaattinen säätö AVB, mutta tuossa alhaalla näkyy muutamia tuommoisia esiasetuksia, mitkä on aika yleisiä kameroissa. Me lähdetään kuvaamaan sillä automaattisella valkotasapainolla. Niin jollakin tavalla, jos valaistus muuttuu, tai me lähdetään kävelemään jonnekin ulos kameran kanssa, mennään ulkoa sisälle, niin se muuttuu se valaistus, tai jos sinne tulee jotain voimakkaita kohteita. Yksi hyvä esimerkki on se, että kun tällaisella Ditsillä kuvaa lumessa, lumihankea vaikka, tai lumista metsää, ja tekee jotain juttuja ja kerroo, että täällä minä nyt olen retkeilemässä ja automaattinen valkotasapaino on päällä, käännät sen itsees, mulla on kirkas vaikka punainen takki tai vihreä takki, niin se ottaakin tästä takista sen, että aha, nyt on näin punaista täällä näin, että nyt muutetaanpas tämä valkotasapaino. Ditsissä on tosi helppo, mä näytän, jos tämä nyt suostuu näkymään sen verran, otetaan manuaaliasetukset päälle, ja nyt siinä on automaattinen, ei kauhean hyvin näy tässä, mutta nyt siinä on automaattinen valkotasapaino päällä. Ja tätä kun liikuttelee vähän ennen kuin aloittaa sen kuvauksen, laittaa sen siis tuonne automaattiselle ja kattelee sen kohan, missä se näyttää täällä nyt esimerkiksi tässä suoraan tonne, jos kuvassa just 5000 näyttää olevan kelvineinä, ja siinä kohdalla mä voin lukita sen manuaalisena noin. Nyt se jäi 5100 sinne. Nyt se ei lähde vaihtelemaan sitten, jos me liikutellaan tässä näin. No, miten se tuossa järkkärissä sitten tehdään tai videokamerassa? Siellä voidaan ottaa se esiasetus päälle ja lukita se. Tai sitten tehdä niin, että jos me ollaan suunniteltu ne otokset niin, että me kuvataan tietty kohta aina kerrallaan, niin meillä on semmoinen valkotasapainolappu. Niitä saa ihan ostaakin, mutta hätätilanteessa, jos ei muuta, niin A4, mahdollisimman kirkas, valkoinen, puhdas A4. Kamerasta löytyy asetuksen haku tai semmoinen asetuksen asettaminen, voisiko sanoa niin. Eli se pistetään päälle, kohdistetaan siihen lappuun, painetaan vaikka laukaisijaa, jos se käskee, ja sitten se ilmoittaa, että okei, valkotasapaino on säädetty. Sitten se pysyy. Sitten taas seuraavaksi otetaan vaikka muuttuu valaistus tai mennään ulos kuvaamaan, niin taas uudestaan ennen kuin kuvataan siellä. Mutta jos meillä jää se automaattinen päälle, niin sitten se hyppii se valkotasapaino, ja kun me ei voida sitä ihan niin tarkkaan tuolla videolla säätää,
valokuvaajat tietää, että RAW-kuvissa se on tosi helppo säätää, että se on ihan sama mikä valkotasapaino sulla kuvatessa on, kun se RAW-kuvassa pystyy säätämään. Mutta tämmöisessä MPEG tai H264 ProRes tai XAV-videossa se valkotasapainon säätö ei onnistu sillä lailla, vaan meidän pitää se suurin piirtein koko klippi säätää kerrallaan. Mutta jos jollain sattuu olemaan joko ulkoinen tallennin, mikä tekee B-ravia, mä näytän täältä yhden, ja tämä on muuten hyvä esimerkki tuosta valkotasapainosta muutenkin. Löytyykö se tuosta? Noin. Tässä on nyt tommonen, mikähän tää oli, savanni näkymä. Mennään, tää on kuvattu, jos katsotaan metadataa, täältä löytyy, tää kerrotaan, että tää on Blackmagic RAW B-RAW-tiedosto. Tää on Blackmagicin, eli tää Resolven valmistajan, ihan tämmöisiä mallitiedostoja, mitä voi latailla ja testailla. Ja nyt kun puhuttiin RAW-kuvista, niin tää on RAW-video. Ja Color-välilehdeltä löytyy, jos verrataan nyt, tässä on ProRes-video, jos laitetaan se, valitaan, niin täältä meni toimintoja harmaaksi. Mutta kun RAW on valittu, niin voidaan esimerkiksi säätää sitä valkotasapainoa tässä ihan eri tavalla. Ja nyt jos katsotaan sitten, äsken puhuttiin, se oli se lähtö 2000. Tämä on niin kuin ilta-yömaisema. Ja sitten lämpimämmäksi. Ja sitten vielä voidaan tinttiä, eli meneekö vihreälle vai siniselle. Vihreälle vai punaiselle. Tämä meni jo vähän niin kuin pikkasen yli. Otetaan tuo nollalle. Eli tässä olisi 6000. Mitä nyt on? Näyttää olevan vähän pilvistä, niin se olisi 7000, 6000. Tämä voisi olla jopa 8000 tässä näin niin kuin se valkotasapaino. Ja nyt täällä näkyy, tai itse asiassa ei näy, koska mä oon just niin kuin edessä siinä, mutta täällä näkyy tämä vektorskooppi. Ja katsotaan vielä, että se on tää, ei ole. Niin tässähän se näkyy, että missä kohdalla se on keskellä, missä kohdalla kirkkain kohta olisi keskellä, niin siinä se valkotasapaino suurin piirtein on. Noin. Mutta jos ei mitään muuta muista valkotasapainoon säädöstä, niin lukitkaa se jotenkin. Jos ei muuta keksi, niin ne automaattiset asetukset, katsotaan äkkiä, saanko mä näytettyä tästä. Täällä on niin kuin AVP on nyt tietysti mulla käytössä, mutta sitten täältä löytyy, jos nuo näkyy, niin siinä on pilviä ja siinä on aurinkoa. Eli sieltä ne saa päälle. Ja sitten täällä on myös se, miten se haistellaan sitten siitä valkoista paperista. Eli tällainen video tällä kertaa. Ja paina peukkua ylös, jos tykkäsit. Ja joskohan ensi kerralla päästäisiin vähän taas enempi tähän Resolven ja sen editoinnin pariin. Ääntähän me nyt ei tässä käsitelty ollenkaan, mutta että se siitäkin ehkä pikkasen joskus. Moikka!